Okei, nyt on tiistai-aamu ja just heräiltiin äsken. Katsottiin painot, tänään on painovetopäivä, niin tuossa pitää vedellä varmaan joku 3,5 kiloa. Ihan jees, tuntuu tosi hyvältä, kondis on hyvä. Kaikki hyvin. Tervetuloa seuraavaan meidän päivään. Tää on se kivoin päivä, eli painoveto. Julkaistu vielä, mutta se ei niin julkaissaan lähes. Okei, sit laitetaan switchwettiin. No tätä, sä et siis pysty hikoilemaan. Mihin se ei usko tähän? Katsotaan. Tää on hyvä kama. Jos uskoo tähän, niin se toimii. No, mä alan hikoilla nyt jo. 3 kiloa, vähän reilu yli. 3 kiloa vähän reilu yli. Joo. Ja nyt on keskiviikko, niin... Huomenna puntari. Nyt on tiistai. Tänään on tiistai. Huomenna aamu 8 on puntari. Niin, aivan. Ihan vittu piece of cake. Piece of cake. No. Ja ottaa vähän keikkiä vielä hyvää. Ehkä jos mä vedän alle, mä voin ottaa Okei, nyt on laitettu switchwettiin. Tuntuu, että hiki rupee virtaa jo. Ja tää ei mikään sponsoroitu mainos. Okei, sit laitetaan hikipukku päälle. Ties niin parasta tää tulee suoraan johon. Vois kuvitella. Jotain Tarvitsaa vapu. vähän jo. Oispa joku sponsori, miltä saisi ehjiä tällaisia vetoketjullisia. Tää peittää tää. Se on oikeesti parasta, mitä mä oon nähnyt. Puhu. Eikö se oo? Se on tosi tiivis, kaikki pysyy. Ja vetää huppaa. Ja vetää tyylikin, se on hentoa paljon. Kun mennään kauppakeskukseen. Niin. Hieno Kristin. Painoveto puhu. Onks vähän kuuma? Joo. Hyvin lähti hikki liikkuu. Koot mennä saunaan parikymmentä minsasta kattaa niistä painottua. Let's get it. Onko seuraavaksi stoppi sauna? Yes, let's go. Joku 10-20 minaa, 30 minuuttia. Nyt sit lyötiin vähän bad tultiin saunaan. Eka 10 minuuttia mennyt. Ja vielä yksi X10 minsa, sit pääsee altaille vähän huilaa ja rentoutuu loppupäiväksi. Sit illalla taas samaan settiin. Helppoa. Otetaan illalla. Okei, sit tokasin. Toi on kaikki puhdasta hikeä, mitä just näitte. Oh my goodness. Todellisuudessa ei leiki leikkiä. Jämppit vetää siellä. Kattokaa missä iskus ei leiki oo. Matsi-uutisia on tulossa kohta, niin nyt näyttää missä iskus. Näyttääks miltä? Huh. Siellä on isoimmat uutistoimistot soittelee Aballe. Miten haastis meni? Hyvin juteltiin 13 minuuttia. Aina pahin kohta on pitää sammuttaa puhelusta. Silleen okei. Sitten ei tiedä milloin se sammuttaa. Katsotaan sitten ekan setin jälkeen. Okei, mä veikkaan 6-4,5. Mitä sä veikkasit? 641. 6-3-8 Teo, 6-4 Meis. Huh. 3-7, let's go! Mitä? Onko sairas? Siis se näyttää vielä... Okei, se on miettinyt liikaa. Tässäkin hommassa ei leikin ennustukset veden pitää.
No niin, nyt tsekataan paino. Katsottiin eka hotellihuoneessa omalla puntarilla ja nyt siirrytään viralliseen. Miten se näyttää? 6315. Näyttääkö se paljon vähemmän kuin? Paljon oma näyttää? Paljon vielä? 6315. 7. Joku tommonen joo. Se voi mennä buffetin kautta. Eli tsekattiin äsken painot ja nyt tultiin syömään vähän lounasta. Mä söin kanarintaa, vähän hummusta, vähän voita. Saa vähän kaloreita ja energiaa. Fiilis on ihan hyvä. Käydä kohta kiertelee jossain kauppakeskuksessa ja sitten tullaan huoneeseen ottaa vähän easy. Ja sitten illalla toinen setti, niin kuin mä sanoin aikaisemmin. Tässä Sensei ja Teo syö hyvin. Vähän erilaisia lihoja. Siis Teo tämmöstä lihaa, mikä on niinku... Mikäs tää olisi tää paistaa? Medium. Medium plus. Mähän siis pystyn vetämään vaan ihan niin kypsää lihaa kuin pystyy. Well done. Me ei mainosti, että tää on varmasti hyvä, niin eka haukku, niin mennäs tulla ulos. Mä luotin, että ruokailutottumukset olisi samanlaisia kuin ottelutyyli, että raakalainen, mutta ei. Ruoan kanssa oltiin pehmeitä. Nyt. Okei, sitten laitetaan switch-wettiin. Mihin tää switch-wetti auttaa? Hikoilua. Tehostaa hikoilua ja antaa ihalle ihanan pehmeä sävyn. Joo, siitä tuleekin tuonne pieni tuoksukin. Laitetaan sitä. Oliko tää se Mehiksen suositteleva? Tää on Mehiksen suosittu. Joo. Sitten mennään hikoilemaan kilon verran vielä illalla tää. Ja sitten pitäisi olla siinä. Sitten koitetaan vähän jeesailla, jos Omran tarvii jotain jeesiä. Ja niin, Omran ottelee kanssa tällä kortilla. Eli 2 jätkää edustalla Suomea isosti. Niin älkää kattoko vikaa matsia, vaan kattokaa Omranin matsia. Ja sitten siitä eteenpäin, jos ette muuten halua katsoa korttia. Tää tulee hikiä. Oi, mitäs Teo, mitä äijä? Ei mitään. Abu Dhabis hengailua. Mitä sä oot tykännyt tähän asti? Pakko myöntää, että ei ole hirveästi vielä kuitenkaan niinku pyöritty tuolla Abu Dhabissa. Tänään nyt oltiin tuolla kauppakeskuksessa ja muuten ollaan oikeastaan ollut tässä hotellilla, mutta mä oon tykännyt, koska on lämmin. Mikä se sais sut tulemaan tänne? No siis alunperäinen idea oli, että tullaan porukalla katsoa, kun Abba ottaa viimeisen matsin UFC ulkopuolella. Niin siellä oli Minna ja sitten oli Amin ja ketäs muita. Siinä oli iso joukko, että joo, lähdetään katsoa. Ja sitten mä olin silleen, joo, mä ostan liput. Niin lopulta tulikin siihen lopputulokseen, että ainut kello oli minä. Olin ainoa, kuka oli sanojen mittainen mies. Ja mä lähdin messiin. Ai, no niin. Nyt on vika pädisessio takana. Joo, vika pädisessio takana, nyt mennään saunaan vähän. Niin vika pädisessio. Nyt sauna hetkeksi. Nyt on kalivässä. Let's go. Kohta maalis. Okei. Nyt ennen kuin mennään saunaan, tää vaaka on siirretty tänne saunahuoneeseen sopivasti. Voidaan katsoa, missä mennään.
Älköhän vitsin märkä. No niin, sitten Vaalle. 623. Okei, mennään hetkeksi chillalle saunaan. No niin, ei enää ole kuin puoli kiloa jäljellä. Niin, mutta tänään 300 grammaa enää. Niin. Puoli kiloa, että pääsee painoihin. Sama ihan. Let's go. Mä en sinne saunasta tuu, mutta tsemppiä. Avataan hetkeksi toi ylikuva. Okei. No niin. Yllättävän hyvin lähti neste liikkuu ja nyt pitäisi olla painoista. Let's see. Appa puhu kameraa, että puhut itseksesi ja nyt ei sivussa. Me puhutaan toiseen kameraan. Siinä! Oi, on kiva paikka. No niin, nyt alkaa päivä olemaan paketissa. Aamulla pitäisi olla painoissa jo puntaroja 7 aikaa Suomen aikaa aamulla. Eli 8 täällä. Sitten pääsee tankkailemaan ja nautiskelee. Sitten ei ole muuta kuin pressi. Se on 1 aikaa, eli 12 aikaa Suomessa. Niin jos ei ole mitään tekemistä, katsokaa YouTubesta se UAN sivuilta. Ei mitään, hyvää yötä kaikille ja huomenna jatketaan.